Espooseen valmistui jälleen yli 5000 asuntoa. Ikäihmisten päivätoiminta korvataan etäpalveluina. Vuoden kotitalousopettaja on Auli Korhonen. Jotenkin tuttu nimi. Vuoden isäpalkinnot jaettiin 3. Aha, pikaratikka on taas ongelmissa. Jaha, Spice Girls Melanie C tulee ensi kesänä Espooseen. Taas on jotain tietoturvaongelmia. Minä en kyllä ymmärrä, että ihmiset ota tosissaan tietoturva-asioita. Siinäpä yrittävät arvata minun salasanaa. No sen kun mie sinut tunnen, niin sinulla on kyllä iso kaarro joka sivustolla. Nyt ei mennyt oikein. Penis 69. Ei. Mahti Kikkeli. Ei. Mahti Kanki. Ei. Kanki Mestari. Ei. Mestari 69. Ei. 69, 69. Mahti Kikkeli. Ei. Mahti Kanki. Ei. Siinäpä Erkki arvailet. Iso R, 4, pikku K, 45, huutomerkki. Risuata. Mitä sä tiesit? Arvasi. Ihan normisalasana. Kato, Gröni Eikka on täyttänyt 85. Sinun vaihtaisin salasana.